Tänään mulla rupesi kyllä tuossa ulkona virtaan niin, niin hyviä ajatuksia. Siis jotenkin se, että mä oon joskus miettinyt, että olisi tosi siistiä saada näitä välillä niin kuin sitä semmoista ajatusten virtaa ja tajunnan virtaa nauhoitettua sillain spontaanisti, jos mä oon vaikka ulkona, koska siis sitä on välillä niin mielenkiintoista seurata ja ne jutut on välillä niin hyviä, mitä tuolla liikkuu. Et joskus tuntuu, että olisi ihana jakaa se ilo. Joo. Mä mietin tuossa toista podijaksoa, minkä mä nauhoitin ja jaoin ja jotenkin mua huvittaa se, että mä aloitin tämmösen 111 oli äänitteessä, kun katoin. Et mä aloitin tämmösen Jumalatar-podcastin ja Pyhän Feminiinin kantajan podcastin ja sit mun toinen jakso käsittelee niinku alkoholin juomista, niin tää on jotenkin tosi erikoinen lähtö, että jos mä mietin, tai niinku, kun mä oon käynyt tämmöstä tosi syväluotaavaa, perustuksia muuttavaa muutosta, transformaatiota, niin tää on nyt just tätä aikaa, kun mä vähän niin kuin tutustun itseeni uudestaan ja tutustun siihen, että mikä musta nyt elää ja hengittää, minkälainen tyyppi tää versio on minusta. Ja sit tää on niin mielenkiintoista aikaa, kun koko ajan elämässä tulee niitä hetkiä, että huomaa jotain niinku muutoksia. Ja se on niin siis siistiä ja mielenkiintoista, siis niinku tutustuu itseensä uudestaan, vähän niin kuin tutustuisi johonkin niinku tosi siistiin, johonkin uuteen siistiin tyyppiin. Ja esimerkiksi, jos mä mietin vuosi takaperin, ja mä olisin aloittanut tämän podin, niin se olisi ollut tosi erilaista, koska silloin mulla oli vielä niin vahvat semmoiset vanhat perustukset, tai jotenkin enemmän mietti itseään muiden silmin. Enemmän niin kuin kontrolloi itseään muiden silmin ja enemmän mietti sitä, miten asioita pitäisi tehdä. Enemmän mietti sitä, minkälainen mun pitäisi olla. Nyt mä oon siis tosi paljon valmiimpi kantamaan tätä energiaa, kantaan tätä podcastia, kantaan tätä virtaa ja niin kuin tätä kenttää, mikä tässä aukeaa. Se on paljon rehellisempää ja se on paljon puhtaampaa ja niin kuin syvemmälle pureutuvaa jotenkin. Et siksi toi on just täydellinen toka jakso, koska tää on just niin rehellistä ja autenttista kuin mihin mä tällä hetkellä pystyn. Niin rehellisenä ja autenttisena kuin mä tällä hetkellä pystyn tulee niin kuin nähdyksi ja kuulluksi. Ja niin, se on vaan jotenkin niin siistiä just tää vaihe tässä transformaatiossa, että kun pitkään oli semmoinen fiilis, että on vaan niinku semmosessa niinku superpysähtyneessä ja ihan siellä niinku mullan alla vielä niinku juurissa. Ja nyt
nyt ehkä noin kuukauden ajan, jos ajatellaan tässä lineaarisessa ajassa, niin se on, että on alkanut niin kuin nouseen se pieni taimi sieltä mullan alta. Et nyt se näkyy jo vähän siitä maan pinnalta. Semmoinen uuden tietoisuuden, uuden energian, uuden minän, uuden tämän tyypin ihan pieni uusi taimi, mikä rupeaa tässä kasvamaan, ja sieltä esimerkiksi kasvoi tämä podcasti yhtenä pienenä vartena tai lehtenä tai kukkana. Ja tämä on ollut taas yksi tosi iso opetus ja kokemuksellinen tai niin kuin kehollinen kokemus siitä, niin kuin semmoinen integroitunut, niin kuin uusi totuus, joka on integroitunut uusi totuus. Et kuinka kaikki tapahtuu aina täydellisessä jumalallisessa ajoituksessa, just siinä oikeassa hetkessä, ei yhtään aiemmin, ei yhtään myöhemmin, et kun elää siinä virtauksessa. Ja elää siinä virtauksessa ja luopuu parhaan kykynsä mukaan kontrolloinnista. Että miten elämän kuuluisi mennä ja miten asioiden kuuluisi mennä, eikä niin kuin taistele jatkuvasti vastaan. Yritä mennä niin kuin jostain ovesta väkisin sisälle ennen kuin se ovi on niin kuin lukosta auki. Että sekin, miten tämä podi, nyt kun tämä podi syntyi, ja tässähän se syntyy siis koko ajan, että ei ole vielä mikään valmis tuotos, vaan että on se niin kuin sen alku 0808. Niin tämäkin podi syntyi just nyt. Ja sen kuului syntyä just nyt. Et sekin, että mä oon miettinyt tätä podcastia niin kuin varmaan vuosia, että olisi kiva. Ja että tuntuisi kivalta ja tuntuisi semmoiselta, mistä mä tykkäisin. Ja tuntuisi hyvältä kanavalta saada niin kuin jaettua ja välitettyä energiaa ja tietoisuutta. Niin, mut nyt kun mä niinku, vaikka mulla oli hetkiä, mä oon koko viime vuoden, tai sanotaan, no joo, about koko viime vuoden niinku tuntenut, ehkä se lähti joskus tyyliin, nyt kun mä mietin, tai en mä mieti, vaan mulla vaan tulee niinku mieleen se, että se on alkanut syntymään, tai kasvamaan, tai niinku tuleen sillain konkreettisemmin, tai ei konkreettisemmin, mutta selkeämmin, että tätä uutta on synnytetty niin kuin maaliskuusta asti. Mä en edes muista, mitä maaliskuussa tapahtui, mutta mulle nousee jotenkin se, että silloin alkoi jokin prosessi, mikä on nyt sitten niin kuin tulee tähän integroituneeseen fyysiseen todellisuuteen. Niin mulla oli hetkiä, kun mä olin niin turhautunut ja kyllästynyt siihen semmoiseen pysähtyneeseen tilaan, että sanotaan, että pääosin mä pystyin olemaan koko niin kuin ton prosessin ajan sillain tosi luottavaisin mielin ja semmoisessa antautuneessa tilassa ja ei-kontrollin tilassa. Mutta sitten tuli niitä hetkiä, kun se semmoinen turhautuminen nosti päätään ja iski ja välillä niinku tosi kovaakin.
Mut niitä oli välillä. Ja just turhautuminen siitä, että kun mä tunnen, että täältä on tulossa jotain uutta, että mä halusin tietää, mitä se on. Mun ego halusi tietää, että mikä se on. Mitä niinku... Ja halusi tietää, että milloin ja eikö se nyt voisi jo syntyä. Ja sitten kauhean niinku paine niinku varsinkin ympäristöstä, että nyt pitää alkaa tekemään, nyt pitää alkaa niinku, että nyt pitää siirtyä siihen niinku tekemisen moodiin ja toimijuuden moodiin. Mut kun se ei niinku, että musta tuntuu, että mulla kasvaa koko ajan edelleen se paine siihen, että mä en voi tehdä itseäni vastaan. Mä en voi tehdä sitä vastaan. Mä en voi tehdä mun polkua vastaan. Mä en voi tehdä mun niin kuin, sielun sopimusta, sielun tehtävää vastaan. Niin, ja niin kuin varmasti siihen liittyy se myös, että nyt kun mä oon oikeasti vasta pari viikkoa sitten mennyt oikeasti syvälle mun astrologiseen karttaan ja ihan siis tulkinnassa niin kuin asiantuntevan ihmisen kanssa sitä tulkitsemassa, niin se oli niin valtavan avaava ja vähän niin kuin jopa semmoinen aktivointi. Kun mä niin kuin oikeasti ymmärsin itteeni niin paljon paremmin, niin ja sitä kautta tuli sitä hyväksyntää itseään ja omia niin kuin kohtia kohtaan. Ja tajusin, että kaikki on niin täydellistä ihan koko ajan ja joka hetki. Kaikki ne paskatkin jutut on niin täydellisiä ollut just niissä hetkissä, missä niitä on ollut. Mikään ei olisi voinut mennä toisin. Ja sitten kun mun kartassa on vaikkapa se Jod, Jumalan sormi, niin kuin kohtalon sormi, joka sanoo, että tää on sun polku ja niin kuin tästä ei poiketa, piste. Että se niin kuin jumalallinen voima, joka palauttaa mut joka ikinen kerta ruotuun, jos mä meinaan harhautua siltä niin kuin polulta. Et ei ole niin kuin mahdollista ihmisen pienellä mielellä päättää, että mä haluan nyt elää tämmöiseen elämään ja mä haluan nyt niin kuin tämmöisiä juttuja kokea tässä elämässä. Tai että mä haluankin nyt mennä eri polkua, että mä en haluakaan lähteä tälle polulle, että tää on liian raskas. Liian raskas tai liian pelottava. Että haluaisi päästä helpommalla. Niin ei pysty. Ja tässä kohtaa elämää mä oon siitä ihan hiton kiitollinen, että mulla on se siinä kartalla. Se on niin iso voima. Se on niin iso voima, että siinä on myös tosi iso vastuu, mut on niin iso tuki elämässä. On niin kuin, siis suurin tuki, mitä niin kuin voisi olla. Et on niin kannateltu olo. Tapahtui sit mitä ikinä, mitä hyvänsä. Meni tää mun polku sit millä tavalla tahansa. Niin silti. Mä oon niin onnellinen siitä, kuka musta on. Ja niin kuin onnellinen ja kiitollinen siitä, että kuka musta on kasvanut tämän elämän aikana. Että ihan nousee niin kuin kyyneleet silmiin, kun
se tuntuu niin siis suurelta armonlahjalta kaikki. Niin kuin koko elämä ja kaikki ne koettelemukset ja kaikki ne, jotka on mut vienyt sinne niin syvään päätyyn, koska sit se, mitä alemmas menee, sen ylemmäs sen jälkeen nousee. Ja se on niin totta. Ja ei vaan se, että mitä alemmas menee, niin sen ylemmäs nousee, vaan sen laajemmalle myös niin kuin leviää sydän. Tuntuu niin kuin nytkin tässä niin kuin ihan ihmeelliseltä pysähtyä tämän äärelle, että mä oon tässä. Ja tämmöistä on elämä, kun mä istun mun niin ihanassa ja tässä hetkessä niin täydellisessä kodissa, rauhassa, hiljaisuudessa, tämän niin kuin, ihan niin kuin äärettömän kauniin pyhän energian ympäröimänä. Tämä tila, mitä mä oon tänne luonut, niin mä siis niin kuin rakastan tätä energiaa täällä ja niin kuin tajuan sen, että mä en ole koskaan aiemmin elämässä tuntenut sitä, että mä oon niin kuin fyysisestikin kotona, niin kotona. Että on mulle tosi pyhä paikka, mun koti, tai mun ja mun lasten koti ja Jullen, hänen pyhän ylhäisyytensä ja korkeutensa. Julle, mun valkoinen poikakissa. Spirituaalinen suojelija ja tilanpuhdistaja ja vähän ehkä tuolta yläpuolelta mua katsova ja välillä vähän tuomitseva. Tätä pientä typerää ihmisyyttä. Tai typeriä ihmisiä. Hän on vähän viisaampi ja vähän pyhempi ja vähän jumalallisempi ja vähän arvokkaampi ja kunnioitettavampi ja suurempi ja mahtavampi kuin me pienet ihmiset. Mutta hän on myös semmoinen hyvin isällinen, sillain vähän sillain lempeästi, mutta silleen isällisen rakastavasti mua katsova. Silleen, voi, rakas kultapieni. Julla on ihan mahtava tyyppi. Mut niin, tää hetki, että mä saan istua täällä tässä niin tämmöisessä niinku älyttömän hoitavassa energiassa, mikä täällä mun kotona on. Meidän kotona. Ja aurinko paistaa, on ihan siis nyt ollut eilen ja tänään niin mielettömän upeat ja kauniit säät, talvisäät. Aurinko paistaa ihan täysillä. Niin täysillä kuin se tässä kohtaa vuoden aikaa voi paistaa. Ihan semmoinen satumaa ulkona, niin sitten mä katon vielä tässä nauhoittaessa ja istuessa ikkunasta ulos, kun linnut on tuossa ruokailemassa ja aurinko paistaa suoraan silmiin ja puut ja pensaat ja kaikki kasvit ja lumi ja tommonen glitter-hiutale, ihan semmonen minimaalinen glitter-lumisade. Täydellistä tässä, just niin kuin tää. Ei tarvitsisi mitään muuta tähän hetkeen niin kuin tunteakseen olevansa niin kuin super onnellinen ja kiitollinen elämästä ja rakkaudessa. Mitään ei puutu. Yhtään mitään ei puutu, kaikki tarpeet on täytetty. Ja voi vaan niin kuin olla. Ja nauttia siitä niin kuin semmoisesta pyhästä yhteydestä
kaikkeen. Ja sitten välillä havahduttaa itseään sillain tietoisesti, että että huomaa tää, että on läsnä ja huomaa, miten niin kuin iso muutos on tapahtunut, että missä tilassa ja mitä saa kokea niin kuin tänä päivänä ja millaista on ollut joskus aiemmin. Että jotenkin, ettei mitään pidä itsestään selvänä ja myös tietää, miten paljon on nähnyt vaivaa tänne eteen. Että kun se on just sitä niin kuin sisäistä työtä. On ulkoista työtä ja on sisäistä työtä, mutta ulkoinen työ on näkyvää. Sitä pystyy mittaamaan. Mutta sisäinen työ on se, joka niin kuin näkyy oikeastaan vaan sulla itsellesi. Niin se, että silloin täytyy vaan niin kuin itse arvostaa itseään ja sitä omaa työtään. Ja niin kuin nostaa itselleen hattua ja sanoa, että niin kuin ihan vitun hyvää työtä. Että kiitos. Että oot niin kuin nyt tässä ja oon nyt tässä. Ja varsinkin ihminen, joka työstää feminiinienergiaa, joka työskentelee feminiinisen energian kanssa, joka tuo ja kanavoi feminiinistä tietoisuutta, joka puhdistaa feminiinistä tietoisuutta ja energiaa ja olemusta, joka tuo Pyhän Äidin viisautta takaisin tähän maailmaan. Pyhä Äiti, joka hävitettiin varsinkin kristinuskon toimesta. Jumalan feminiininen olemuspuoli. Et ei ole vain isä, poika ja pyhä henki. Siitä on äiti hävitetty. Ihan tietoisesti ja tarkoituksella. Ja äiti, pyhä äiti, Pyhän Äidin paluu takaisin maailmaan tarkoittaa rakkauden palaamista maailmaan. Niin etenkin ihminen, joka toimii Pyhän Äidin paluun hyväksi, toimii Pyhän Äidin kanavana, auttaa Pyhää Äitiä laskeutumaan takaisin tänne, niin etenkin, tai sanotaan, että etenkin ihminen, joka ylipäätään työskentelee ja työstää itsessään, niin kuin itsensä ja yhteisönsä, vaikka perheensä hyväksi, feminiinienergian kanssa, ja kun se on just sitä semmoista näkymätöntä, hienovaraista työtä, semmoista taustalla tehtävää työtä, jota ilman asiat olisi tosi eri tavalla. Et sillain mun omasta näkökulmasta katsottuna moni äiti tiedostamattaan tai tietoisesti tekee sitä semmoista näkymätöntä työtä perheessä, mistä harvoin saa kiitosta. Niin mä haluan sanoa kaikille heille, että kiitos. Ihan sydämeni pohjasta, että mä näen sut.
Mä kuulen sut, mä tunnen sut sielun tasolla. Mä kiitän sua kaikesta siitä, mitä sä teet kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kaikesta siitä, mitä sä teet rakkauden puolesta. Kaikkea sitä pyyteetöntä, hienovaraista ja usein näkymätöntä työtä, niin mä näen sen. Pyhä Äiti näkee sen. Ja tunnistaa sen. Ja mä tiedän, että sä itse tiedät ja tunnistat sen myös. Niin muista kiittää itseäsi siitä. Ja mä tiedän, miten turhauttavaa se on. Miten yksinäistä se on. Miten turhauttavaa se on, kun monesti voi tuntua siltä, että et ei ole riittävä, ei tee tarpeeksi. 0505. Ja se, että se on yksinäistä ja se on näkymätöntä, se niinku joskus voi olla semmoinen olo, että kaipaiset sen kaiken työn kanssa tulisi niinku näkyväksi ja arvostetuksi. Mut lopulta sä voit itse nähdä sen ja itse arvostaa itseäsi siitä. Ja se on arvokasta, se on kaunista, se on rakkaudellista, se on parantavaa, se on kaiken arvoista, kaiken sen työn arvoista. Ja tämän kuulee ne, jotka tunnistaa tämän itsessään. Ja tämä on teille, jotka tämän itsessänne tunnistatte. Että tähän nousee semmoinen mun henkilökohtainen prosessi viime vuodelta, mikä oli tosi tiukassa. Musta tuntuu, että se oli yksi semmoinen 10 vuoden syklin juttu. Et kun mulla päättyi just tossa reilu vuosi sitten, 10 vuoden sykli, jolloin mulla alkoi semmoinen niin kuin tosi intensiivinen puhdistuminen siitä 10 vuodesta. Ja yksi isoin teema, mikä kävi semmoista niin kuin suurta transformaatiota minussa läpi, oli se, että semmoinen niin kuin tarve tulla ymmärretyksi. Tarve siihen, että tulee ymmärretyksi eikä tule väärin ymmärretyksi. Tarve siihen, että tulisi nähdyksi ja kuulluksi jollain tavalla oikein. Että se semmoinen, että ne hetket, kun mut väärin ymmärrettiin tai nähtiin jollain sellaisella tavalla, mikä ei ollut. Tämä on tosi vaikea selittää, mutta tilanteet, jossa mut ymmärrettiin väärin jollain tavalla, niin mä reagoin niihin selittelemällä itseäni auki. Ja se oli superkuluttavaa. Ja se näkyi paljon
se näkyi niin kuin monissa tilanteissa ja jotenkin se oli semmoinen laaja ja moniuloitteinen juttu. Ja kun mä tulin siitä tietoiseksi, niin sitten se alkoi kääntymään ja muuntumaan. Ja mikä syvä huokaus, kun mä tajusin, että mun ei tarvi. Et kun mä ymmärsin sen ja oivalsin sen, että se riittää, että mä itse ymmärrän itseäni, se vaati semmoisen intensiivisen varjotyöskentelyn ja sen itsemyötätunnon lempeyden ja armollisuuden itseään kohtaan ja jotenkin sen, että hyväksyi itsessä semmoisia puolia, mitä on ollut vaikea aiemmin hyväksyä. Eli just klassista varjotyötä. Niin se vapautti niin paljon energiaa, kun mä tajusin, että mun ei tarvitse selittää itseäni auki. Että sillä ei ole mitään väliä, miten muut minut näkee ja kokee. Että sillä ei loppupeleissä ole mitään väliä. Varsinkaan semmoisissa ihmissuhteissa, joissa ei ole tilaa sille kaikelle, mitä sussa on. Ja siihen liittyy vaikka se, että kun mä oon aina vienyt mun sydämen vähän sillä rajattomasti niihin paikkoihin ja niihin ihmissuhteisiin, joissa sille sydämelle ei ole loppupeleissä tilaa, joissa se ei tule nähdyksi, kuulluksi ja arvostetuksi, niin mä löysin niinku rajani sen kanssa, että mun ei tarvi viedä mun sydäntä niihin paikkoihin, jossa ei ole kapasiteettia ottaa sitä kaikkea vastaan. Ja jotenkin se, että mä tiedän, että mä oon tosi syvä, mä oon tosi laaja, mä oon tosi moniuloitteinen. Ja se kapasiteetti mennä tosi syvälle ja laajalle ja moniulotteisuuteen, se on lähestulkoon rajaton. Se tuntuu välillä yksinäiseltä, mutta sit kun siihen löytää tavallaan siihen omalle syvyydelleen sopivia vastinpareja, niin se on sen niin kuin tavallaan sen yksinäisyyden arvoista. Ja sitä oppii arvostamaan ja kunnioittamaan sitä omaa syvyyttään, syvällisyyttään, sitä kapasiteettiaan sukeltaa syvälle. Ja jotenkin se niin kuin nousee tässä, että mitä syvemmälle. Että jotenkin, että kun sitä kapasiteettia venyttää, mitä syvemmälle sä meet, sitä korkeammalle sä nouset. Tää nyt taas lähtee vähän risteytyyn tää polku tässä, missä mä virtaan ja mitä mä sanallistan. Mutta liittyy kuitenkin tähän, että jotenkin se syvyyskin on niin semmoinen moniuloitteinen juttu ja siihen liittyy niin kuin monia juttuja, että voi olla syvällinen eri asioissa ja voi olla syvällinen ymmärryksen tasolla, voi olla syvällinen näkemään ja kuulemaan asioita, voi olla syvällinen
tuntemaan, kokemaan. Niin jotenkin se, että mä opin arvostamaan ja kunnioittamaan sitä mun omaa syvyyttä, jolloin mä opin myös kunnioittamaan omia rajojani. Että kun mä arvostan sitä mun syvyyttä, niin siitä syvyydestä tulee pyhää. Ja mä ymmärrän, että mun ei tarvi viedä sitä pyhää syvyyttä sellaiseen tilaan, missä ei ole kapasiteettia kohdata sitä. Ja ylipäätään jotenkin semmoinen niin kuin pyhän suojelu on noussut viime aikoina esille erilaisissa tilanteissa. Et kun kantaa pyhää feminiiniä ja kantaa pyhää äitiä ja kantaa pyhää Jumalatarta. Pyhän hengen feminiinistä olemusta, niin on myös tosi tärkeää oppia suojelemaan sitä. Oppia tavallaan intuitiivisesti avaamaan kanavaa just sopivan verran eri tilanteissa. Kiitos tästä hetkestä ja kiitos tästä jakamisesta. Kiitos virta. Kiitos väetär. Kiitos väki. Kiitos pyhä äiti. Kiitos pyhä feminiini. Kiitos myös pyhä maskuliini tästä tilan kannattelusta, turvasta, suojasta. Kiitos kokonaisuus. Kiitos tällä hetkellä ja kaikelle sille, mitä tässä on avautunut ja virrannut. Ja kiitos elämästä ja siitä, että saa olla täällä ja saa olla olemassa. Kiitos yhteydestä ja luottamuksesta ja kannattelusta. Kiitos mulle, kiitos sulle, kiitos meille ja kiitos elämälle. Kiitos aurinko, joka paistaa suoraan mun silmiin. Tuo tähän oman valonsa tueksi. Soitan tähän lopuksi vielä kristallimaljaa, jonka aikana me voidaan yhdessä hengittää, avautua ja laskeutua sydämeen. Sydänsakran taajuudessa soivan äänimaiseman kannattelemana. Kiitos. Ja jos valokieli virtaa, kuten usein laulaessa ja soittaessa, niin tuppaa tekemään, niin jos sulla ei ole tuttu termi valokieli, niin se on sielun valon muoto, joka voi ilmentyä äänen tai liikkeen kautta muun muassa. Ja sun ei tarvitse ymmärtää, vaan tuntea. Niin kuin ylipäätään tää mun podcast. Tää ei oo
tässä ei ole tarkoitus ymmärtää eikä niinkään ajatella tai tietää mitään, vaan tuntea ja aistia ja kokea. Kiitos, että olet.